se on Johannes täällä ensimmäistä kertaa ja tää on Pesiskanava ja me tehdään kaikkia pesisaiheisia tänne kanavalle. Ja mä näytän eri Superpesiksen pelaajien eri syöksyjä. Eli nyt ensimmäisenä tehdään Vimpelin vedosta. Hyvä pelaaja Mikko Kanalan syöksy. Se on tässä. Tossa käsi kurottu. Tää on se siis kurotus käyttöehto, että kurotetaan kädellä tosta. Ja sitten toisena kans Vimpelistä ja se on Teemu Isoketo siis. Siis Teemu Isoketo. Ja se on aika ehkä lyhyt Superpesiksestä. Ja nyt toisiksi viimeinen syöksyjä on Raahe tai Pattion urheilijoista tosi pitkä lukkari Topi Kosonen. Tossa siis on ja viimeisenä tulee siis Kankaanpään mailasta Ilari Siutla. Ja tossa siis sen syöksy on tosi hidas. Se ei tuu siis voimalla hyppää sitä, vaan se tulee jo tälleen näin. Ja se ei ponnista sitä voimalla. Ja tää oli siis meidän eka video. Se on Johanneksen puolesta ja mun kaikkien puolesta ja se oli eka kertaa.